Aha, Infinity Cam. Tadaa. Hyvin kuuluu. Tää on ikääntyvän, lonkkavikaisen hirvimiehen herrasmies ajopeli. Nyt menee hermo. Mitsubishi Outlander Plug-in Hybrid Electric Vehicle. Kyllä tämän Mitsubishiksi tunnistaa. Tämä on aikamoisen muodonmuutoksen kokenut jo siitä 2013 vuoden mallista. Ja tämä 2016 vuoden malli, millä mä tässä ajelen, niin tämä on jotakuinkin samannäköinen, mikä nyt 2020 vuonna on myynnissä. Jo hienot kromiset yksityiskohdat tuossa edessä. Ja on niinku kookkaan näköinen auto, että ihan semmonen, mutta hillitty. Niinku sanotaan semivauraan näköinen auto. Tää on hybridi jotain sellaista myöskin, mistä minä tykkään ja sitten mistä minä en tykkään. Tää on ulkoopäin ihan hyvän näköinen auto. Ei nyt mikään kaikkein futuristisin, mutta monella tapaa ihan hyvän ja näyttävän näköinen auto. Mutta sitten kun tullaan sisälle, varsin arvokkaan näköinen tämä ohjaamo tässä, mutta samaan aikaan tämä on niinku melkein niinku 90-luvulta tämä ohjaamo. Mitsubishillä nyt sattuu olemaan tällainen suunnittelu jostain syystä, mutta täällä on, mulle tulee mieleen jostain näistä oikein isoista kookkaista napeista joku vanha Toyota Land Cruiseri. Mutta ulkoopäin siisti. Niin kuin tämän aikainen auto sisältäpäin niin kuin tultaisiin aikakoneella vähän taaksepäin. Sitten taas kun mennään moottoriin ja voimalinjaan, niin siellä on jotain aika erikoista, nimittäin siellä on edessä ja takana sähkömoottorit, kumpaisessakin 60 kW. Sitten siellä on 2-litrainen bensamoottori, joka tuottaa 122 hevosvoimaa ja näiden yhteistehoksi ilmoitetaan 200 hevosvoimaa, että se ei ole myöskään tällä kertaa ihan niin kuin laskettu täysin summattu yhteen. No tää toimii mielenkiintoisesti. Täällä ei ole ollenkaan perinteistä vaihteistoa. Täällä on siis sähkömoottorit ajavat pyöriä kaiken aikaa. Joko niin, että se sähkö tulee sieltä akuista, joka on ladattu sitten seinästä, joka tulee sitten Olkiluodon ydinvoimalasta tai mistä nyt tuleekaan. Sitten myöskin moottorilla ladataan niitä akkuja, jotka pyörittävät niitä sähkömoottoreita. Eli siis näiden sähkömoottoreiden avulla ajetaan tätä autoa jatkuvasti. Sitten on vielä se kolmas vaihtoehto, että tietyssä nopeudessa, eli siis korkeimmissa nopeuksissa, tuo bensamoottori voidaan laittaa pyörittämään etupyöriä. Olisiko se jollain kiinteellä 4-5 vaihteen omaisella. Mä en tiedä oikein miten se toimii, mutta vaihteistoa siellä ei ole. Siellä voi olla veto myös suoraan moottorilta ja etupyörille, eli silloin se toimii niin kuin etuvetoisena, joka on taas niin kuin bensamoottorille taloudellisinta. Sitten pari sanaa näistä plug-in hybridien kulutuksesta. Valmistaja ilmoittaa tämän, minkä lienee standardin mukaisen kulutuksen, 2 litraa. Vaikka menisi vartin nokoset ottamaan, niin ei semmoisilta päiväunilta löydy sellaista lukemaa. Mutta kun mä oon tuossa pakkasella lähtenyt töihin, niin kyllä mä oon kuitenkin parhaimmillaan alle 5 litran päässyt, mikä on yli 1800, melkein 1900 kiloa painavalta autolta. Aika asiallinen kulutuslukema. Ja työmatka taitettu. 33 kilometriä suurin piirtein, niin siitä suurin osa ajasta saatiin ajettua sähköllä. Ja sen jälkeen se sitten vaihto polttomoottori. Ja alussa sitten vielä oli polttomoottori päällä, että saatiin moottori lämpimäksi, että saatiin lämpöä sisälle, vaikka mulla oli esilämmitys.
No niin, ja työmatka on taitettu kotiopäin. Tämähän on siitä hyvä, että tämä mun työmatka on aika optimi tämmöisen hybridin vertailuun. Mulla on 33 kilsaa työmatkaa ja se on just semmonen, miksi tämmöiset on suunniteltu. Tai 100 kilometriin asti nämä vaikuttaa nämä hybridit. Mutta katsotaanpa. Tällä kertaa mä latasin töissä akut täyteen, mutta en laittanut esilämmitystä autoon. Ja niin kuin nähdään, niin se on joutunut pitämään moottoria käynnissä vähän pitemmän aikaa niin, että meillä on jäänyt tonne vielä 10 kilsaa tuota sähkövaraakin. Pihalla on 2 astetta lämmintä. Ja huomakkaa täällä, se ison osan ajasta kyllä käytti pelkästään tuota sähkömoottoria. Mutta just sen verran vähän, että täältä tulee täältä vaan semmoista hailakkaa, että mulla tuli melkein kylmä. Tänään lähdin liikkeelle ladatulla ja lämmitetyllä autolla, mutta hyvin pian alkoi auto viileneen taas. Tää pysyy just ja just lämpöisenä, mutta alkaa jo pukkaamaan viileitä. Nyt mä oon ajanut silleen niin kuin oikein reippaasti. Mä oon kiihdytellyt niin, että moottori tulee mukaan niin kuin sillä niin kuin mä normaalisti ajaisin dynaamisesti. Ja tällä kertaa tultiin töihin sillä tavalla, että katsoin, että auto pysyy lämpöisenä. Lähdin ladatulla ja esilämmitetyllä autolla liikenteeseen. Se alkoi heti käyttää sähköä, mutta hyvin pian alkoi viileneen. Tätä tuli viileitä. Nyt mulla on täällä 23 astetta laitettu tuohon lämpöön ja ei pysynyt lähellekään 23, joten sitten laitoin täällä tämän save, eli säästä akkua niin, että moottori oli käytössä ja saatiin vähän lämpöä. Ja silloin 5,6 litraa oli sitten 100 kulutus. Tällä kertaa lähdettiin töistä vajaalla akulla. Sitä oli 1/2 jäljellä ja kylmällä autolla. Se siinä aluksi alkoi lämpimään se auto, kun se käytti sitä moottoria. Ja sen jälkeen, kun moottori ja akusto oli lämmin, niin käytettiin sähköä ja taas tuli kylmä. No sekään ei auttanut, että mä painoin tosta noin, että säästetään akkua, vaan mun piti laittaa oikein tonne chargerille niin, että se lataa ja käyttää niinku kunnolla sitä moottoria, että se moottori lämpesi. Ja taas on 2 ysillä, 7,1 litraa. Mutta siihen nähden, että mä suruttaan noin lurua tohon ja pidin latausta päällä, että saisin lämpöä tänne koppiin, niin ei toi 7,2 ihan paha ole. No niin, ja nyt sitten on nice timein vuoro. Ja mä en ole kertonut mitään tästä autosta vaimolle. Katsotaan, että onko tämä niin sanotusti vaimoproof, tämä auto. Että kuinka helppo tällä on lähteä liikenteeseen. Osaako hän? Kyllä mä uskon, että hän osaa. Sä voit laittaa sen avaimen tonne vaan. Sitä ei tarvitse laittaa mihinkään. No niin, sitten jalka jarrulle ja paina tosta virta päälle. Noin, nyt se on käynnissä. Sitten käsijarrua pois. Ja sitten oikealle ja alas. Niin se on D:llä. No niin, nyt saa mennä. Sitten jännitetään. Mikä toi on? Se ei ole mikään. Se näyttää keskipaikalle turvavyötä, eli siellä on lapsilla jotain. Muista, että viedään toi yksi avain. Joo. Aivan suvereenisti menee saman tien. Vähän pelottaa ehkä. Ei eikä vaiska. Vitsi. Miltä se tuntuu? No näin niinku tää lähtö tuntuu oikeesti ihan kivalta. Tuntuuko se sähkömoottori siinä? Rattiautot, en mä tämmöisiä tunne ollenkaan. Mut siis on kevyt. Niin, vaikka on iso auto. Joo. Nyt voidaan jatkaa. Sä näet tuolta kuviosta, että missä pitäisi olla vai? Mikä toi B on? Se on silleen, että se jarruttaa, kun päästään kaasuun. Eli se on se sähkömoottorin regenerative braking. Sitten sä näet tuolta vähän sen. Mut siihen ei ihan voi silmittömästi luottaa. Tai sokeasti. Ja onnistu, ei ollut mitään ongelmaa siinä. Eli kohtalaisen intuitiivinen se on. Että jos joku kylmiltään pystyy ton heti sanoa, hanska. Että helpompi on vaan, että nappipainallus eten taakse tiekkään. Taakse pakki eteen. Ja kun niin että nää on tällainen niin
vähän niin kuin manuaalin täytyy tehdä. On ehkä vähän kritisoitu tuota. On toi nyt periaatteessa vähän futuristisen näköinen ja tommonen joystick ja kiva. Mutta on sitä muutkin, mitä mä oon kuunnellut noita auto-reviewta ja niin todennut, että se on kaikkein kätevin. Ei ole kaikkein kätevin, varsinkin jos tottuna ajaa tuota automaattivaihdetta, niin siinä oikeasti niin on vaan eteen ja taakse, mitä liikutetaan, niin kyllä vähän joutuu katkiin. Hmm. No niin, miltä se tuntuu se voima siinä autossa? No ihan hyvältä tuntuu. Mä pystyn voimat kertoa silloin, että pääsinkö mä lähteä liikennevalosta tarpeeksi nopeasti vai... Mä en kuitenkaan maanteillä tämmössä niin painelle kaasua niin kuin sinä. Joo. Niin totta. Joo, sitten tässä autossa niin toi melun vaimennus takapenkille ei kovin hyvä. Saisi olla semmoinen nouseva verho, tämmönen ettei kuulu vikinä. Vastamelu. Auto on vastamelu. Kun on vastamelu kuulokkeita, niin olisi vastavikinen. Tai siis onhan laitteita olemassa, millä lapset saa hiljaiseksi. Ole hyvä! No sitten pari sanaa tästä käyttöliittymästä. Tää on niin kuin jälkeenpäin lätkästy tämmönen varmaan Rockford Fosgatein soitin tähän, johon on laitettu sitten tommonen auton järjestelmä. Se on periaatteessa niinku nörtille vallan hyvä, kun täällä olisi niinku paljonkin kaiken näköistä. Siellä on jopa kalenteri. En tiedä, saako sen synkattua johonkin. Mutta mitä sä teet kalenterissa autossa? Kun tän käyttö on sen verran tahmeita, että joutuu oikeesti painamaan aika lujaa ja tää on aika laginen tää näyttö, niin ei tota jaksa räpeltää. Sitten alkunäyttö on yleensä aina joku, missähän se on jossain, niin kuin tuossa vaikka mediassa. Sitten sä haluat nähdä vähän kulutusta, niin sä painat infoset, sen jälkeen EV information, sen jälkeen energy information, niin sit sä pääsit kattoo vähän niin kuin näitä käppyröitä. Ja toi ekoinfo on vielä ehkä vähän informatiivisempi. Ei ole olemassa missään pikavalintoja, taikka että sä saisit kustomoida se, että sä haluaisit tuohon ruutuun vaikka ne, mitä sä eniten käytät, vaan tähän jos haluaa päästä, niin lasketaan se. Jos tuolta lähdetään, niin 1 painallus, 2 painallus, 3 painallus, 3-4 painallusta, että pääset sinne minne haluat. Ei hyvä. Mitä tää tuntuu nyt tälleen moottoritien nopeudessa? Se on kiva. Ei huomaa, että ei tunnu siltä, että nyt ajetaan. Joo. Siis mukavuuspainotteinen auto. Kevyt ja pehmonen ja näin. Ja... Vähän hiljaisempi saisi olla muutama, ainakin tällä naisen näkökulmasta, niin on erittäin hyvä ja aika kuitenkin näyttävä. Oh. Niin eikö haittaa yhtä, että alkunäyttö on radio. Niin, eihän tarvi räplätä välttämättä mihinkään, että... Mut etkö sano rehellisesti, mä oon kiinnostunut pätkiä aika paljon. Joo. En mä niinku koskaan katsota. Mä tiedän suunnilleen noin, se riittää mulle. Mä tykkään nähdä niinku, että montako kilometriä mulla on jäljellä. Ennen kuin tarvii käydä tankilla. Joo. Näkyyks täällä semmonen? Näkyy, siellä on Vilkuviiksen vieressä semmonen painike. Niin siitä kun painaa, niin sieltä löytyy, ei, se on taas toi jarru, mutta sinne on, unohda se. Sä löydät sen joskus, jos löydät. Ei, kun täällä kojettaa, kun täällä näin siellä. Tän tuuletukäppänän alla siellä. Voi rähmä! Ei ollut kuin 80 rajoitus. No niin, mutta mä ajoin, jos tulee mulle. Pääsee rajoitettu varoituksella. Nyt menee hermo. Nää on just tätä näin.
että käytiin Ikaalisissa ja tultiin takaisin ja me lähdettiin täydellä akulla, mutta nyt tää takatulomatka tultiin ihan tyhjällä akulla, niin 7,8 ja se on jotakuinkin tismalleen sama kuin bensaversiossa, Outlanderin bensaversiossa. Ja mielenkiintoista tässä on se, että Outlanderin bensaversio on 600 euroa halvempi kuin tämä hybridiversio. Siinä päästäänkin tähän niin kuin pointtiin, että mikä järki tässä autossa on. Jos saat 600 euroa laittamalla lisää, saat hybridinelivedon, joka pahimmassakaan skenaariossa ei kuluta enempää kuin se bensaversio, niin kyllähän siinä alkaa olla jo tolkkua. Varsinkin, jos sitten on kaupunkia jo vähänkin, tai sitten työmatkaa jo niin kuin luokkaa 20-50 kilometriä, niin oikein hyväkin tolkku on tässä autossa. Sinne 2 litran lukemiin, niin no freaking way, ei onnistu. Mutta mitä sitten? Silti kulkee niin kuin tämmöiseksi isoksi nelivetoautoksi, yllättävän pienellä. Toteaisin myöskin erään, en tiedä voiko mä itteeni sanoa toimittajaksi, mutta toimittajakollegan sanoin, hän totesi Volvon siitä T8-hybridistä, että jos sitä autoa ei lataa, niin se on 2500 kilon päästöverohuijaus. Ja näinhän se on. Ja mä en oikein, no näin se laki menee ja näin näiden hybridien kanssa on, että valmistajat saavat tuotettua sinne sen tuloksen, joka on joku 49 tai 40 jotain grammaa ja saadaan ne verot sieltä alas ja monessa maassa sitten vielä saadaan ajaa siellä bussikaistalla ja saadaan parkkeerata sinne ja tänne. Mutta kyllä se niinku ihan oikeasti on ihan valheellista toimintaa, jos niinku totta puhutaan. Jos sitä autoa ei ole ihan kaiken aikaa lataamassa, niin se päästää ehkä vielä pikkasen enemmän hiilidioksidipäästöä kuin se bensaversio, kun siinä on pikkusen enemmän painolastia vielä mukana. Eli melkein 2000 kilogramman autolla, kun mennään tuolla kaupungissa bensamoottorilla, niin se kuluttaa sitten todella paljon. Ei pysytä kympissä millään. Sitten taas vastaavasti tällä voidaan mennä lähestulkoon sähköllä siellä, eli sit on edukasta ajamista. Täytyy sanoa, että olettaisin, että enemmän olisi tuntus niin kuin jerkkua kaasua painaessa, jos kerta meillä on 60 kilowatin väännökäs sähkömoottori edessä sekä takana, niin mä odottaisin oikeasti vähän parempaa suorituskykyä. No kyllä tää tosta helposti tuli tähän sataseen moottoritien nopeuteen ihan vaan vähän kaasua painamalla, mutta ei se onkin tunnu miltä. Nyt pitäis päästä kokeilemaan tämän maasto-ominaisuuksia vielä johonkin, missähän se olisi mahdollista. Täällä saa itse asiassa painikkeesta vielä tän melkein 50-50 neliveroksi. Eli kyllä tällä mettäteitä ajaa. Toki mitä mä oon kattonut videoita, niin ei tää aivan ole maastoauto sentään. Aha, Infinity Cam. Tadaa, Infinity. Tästä lähdetään. Ja noin, ja siinä oli sata. Ei se ollut mikään niinku aivan... Ei tuolla olympialaisiin mennä tuolla. No tältä tää nyt näyttää sitten kun ajellaan ja... Varustelu on varsin kattava. Mutta toisaalta... Täältä puuttuu joitakin juttuja, mitä nykyään on paljon alemmankin hintaluokan autoissa. Kaista vahtia kaipaisin kovasti sekä sitten esimerkiksi hätätörmäysavustin sekä sitten adaptiivinen vakionopeuden säädin on sellaisia, joita kaipaisin tänä päivänä jo autoon ja tämän hintaluokan autoon. Sitten taas toisaalta lämmitettävä tuulilasi, lämmitettävä ratti, kunnon penkin lämmittimet. Mitä mä teen ilmanpainetiedolla tämmöisessä autossa? Hyvänen aika.
yksi mistä mä tykkään on, että kun tässä on 360 peruutuskamera ja tämmöinen pysäköintitutkasysteemi, että siellä on se sonar-tutka, eli se piippaili, ja sitten meillä on vielä, me nähdään auton yläpuolelta 360 kuvaa, että missään se oikein menee. Sen lisäksi mä voin tässä ajon aikana painaa tuota kamerapainiketta, ja se näyttää mulle tuolta, että missä kohtaa menee toi auton sivu. Esimerkiksi sitten kun me ollaan parkkeeraamassa ja meidän pitää katsoa, missä se on se rotvalli näin tamperelaisittain, niin tollahan sen näkee sitten. Erittäin hyvä juttu, erittäin hyvä juttu. Sitten päästään tähän navigointiin. No, nykyään Waze ja Google Maps on niin kätevät, että nämä tämmöiset, jossa tökitään ja no, tohonkin pitäisi laittaa nyt sitten joku osoite. Ja sitten pannaan tuolta noin niin, että minnes mennään, niin mennään jonnekin, tuosta otetaan Me. Ja vieläkään ei löydy Hämeenlinnaa. Hämeenkyrö. Hämeenlinna löytyi sieltä. No niin, sitten mitä? Street. No mitä jos mä haluaisin vaan rautatieasema? Niin löytääkö se sitä tästä näin? Rauta. Ei, rauta mä en tiedä. Rautamulta. Rautarinne. En halua. Voi hyvää päivää. Mitä jos mä haluan vaan rautatieasemalle? Kuka täällä pääsee rautatieasemalle? Point of interest. No sieltä. Poi. All cities. Ja taas. Hämeen. Kato, joutuu oikein painaa sitä. Ai, Hämeenniemi. En halua Hämeenniemelle. Hämeenkoski. Hämeen. Hämeenlinnan point of interest. Miten jos mä haluan rautatieasemalle? Rauta. Ei vitsi. No mennään Rautiaan, jos ei muualle. Me sinne sitten. Start. Kuunnellaan sitten, mitä se sanoo. Kun saadaan niin kuin vähän ohjastusta sitten. Mä oli tarkoitus vaan niin kuin näyttää tuota puheohjausta. Nää läpyskät muuten täällä ei ole vaihdeläpyskät, vaan näillä säädellään tuota moottorin jarrutusta, joka voi olla brake 1, brake 2, 3, 4, 5 on suurin ja silloin se hidastuvuus on aika reipas jo. 300 meters ahead. Make a slight right turn. Kuunnelkaa nyt tota. Sillä on kyllä ollut huono päivä. Make a slight right turn. Eikä. Ajatelkaa, jos tota pitäisi niinku kuunnella pitemmän aikaa, niin tulee itsekin huonolle tuulelle. Että niinku vihanen akka tuolla niinku, että... Mä oon muuten testannut tätä nyt sitten noin 1000 kilometriä tätä autoa, eli jonkun verran sitä niin sanottua pakaratuntumaa on kertynyt sitten tähän, että mä voin teille jotain tästä niin kuin sanoakin, kun pitää kääntyä. Katsotaan. Oo, tulee. Siellä. Kuuletteko se tuon? No niin, siinä sitä oli tarpeeksi. No sitten, hei, vielä musiikista. Täytyykin muuten laittaa jotain tekijänoikeusvapaata musiikkia tähän kohtaan, niin voidaan ihmetellä, miltä se kuulostaa. Mutta siihen täytyy mennä parkkiin, ettei räplätä täällä liikenteessä enempää. Ja ne äänilaitteistot, ne piti vielä esitellä. Säätöjä löytyy, jos jonkin moista. Noihin mä en ole viittinyt kajota, mutta täältä saa supparia säätää, lisää passoa. Ja sitten mikä on oikeasti kuulostanut hyvältä, Dolby DTS-systeemi, joka niin kuin oikeasti saa täällä kuulostaa hommat hyvältä. Pannaan vähän musiikkia tuolta. Pannaan ihan pikkusen hiljaisella aluksi.
tankissa asti. Mennään katsoa mikä siellä pörisee. Avataan peräluukku. Harvemmin on noin hyvää supparia jossain autossa. Niin kuin vakiona. En mä tohon lähtis mitään lisäämään enää. Se on täysin riittävä. Ja vielä riittää varoja. Kuuluuko mun ääni vielä täältä? Taas mennään tänne hybridiosastolle. Nimittäin ajovalot, siis lyhyet valot. Äärimmäisen hyvät, siis todella hyvät. Toisaalta sitten taas ne pitkät valot, niin ei kovin kummoset. Ja paljonko se nyt sitten haittaa, jos pitkät valot on vähän huonommat, lättäsee sinne yhden lisävalon, niin se on sillä sipuli. Täällä takapenkillä istuu oikein hyvin. 176 senttinen äijä, näin paljon pääntilaa. Jalkatila on niin kuin suorastaan ruhtinaallinen, että mä voin aivan valita, että miten mä pidän täällä jalkoa. Niin keskellä istuminenkin, niin kyllä saa, jos ei tässä nyt muita olisi, niin vaikka tuossa ottaa keskitunnelia, niin mun 43 kokoinen mono mahtuu tähän väliin niin kuin aivan hyvin, vaikka pitäisi tossa olla. Sitten muuten, istuminen tässä keskellä on oikein kiva. Mutta katsokaa tuota väliä. Tommonen väli näillä. Mulla nyt ei mikään kauhean leveä ahteri ole, mutta jos tuohon pitäisi niinku leveämmän ihmisen istua, toki toi nyt antaa tosta vähän, antaisi nyt vähän periksi siitä. On toi nyt vähän ihmeellinen. Tilojen puolesta kohtuullinen, tasainen lastaus, eikä liian korkea. Tuohon vähän reilun polven yläpuolelle pitää nostaa, jos tuohon tavaraa meinaa nostaa. Tavallista Outlanderiahan saa 7 paikkasena. Tässä se on mahdottomuus. Kääntynee flätiksi. Flätti on. Mutta sieltä sitä saatu ison pakin tavaraa. Näin. Valo pois. Nähty. Hyvä yötä. Ja kiitoksia muuten Tuulos-autolle tän Mitsubishin lainasta. Se on tuossa Hauhon lähellä itse asiassa. Lahden tietä kun mennään Hauholta pikkusen Lahteen päin, niin seuraavaksi tulee Tuulos ja siellä on Tuulos-auto. Siellä on pari mukavaa sälliä myymässä autoja. Ja palautuspäivän onneksi sattui vielä vähän valoisaa aikaa sekä vähän lunta. Ja tuolla on parkkipaikka. Mitähän se tarkoittaakaan? Kokeillaan. Saanko sen pyöriin ympyrää? Pito on liian hyvin. Eikä vedä kaikilla pyörillä. Ihmetellään vielä. Otetaan toi four wheel drive lokki päälle. Puskee etupyörillä paljon. Kaasua. Mitä se sitten sanoo tässä tiellä? Kun painaa kaintaan kaasupohja. Näin se vaan kiihtyy. Ja pitää. Joo. Ei se Quattron kaltainen neliveto oo. Ihmetelläs vielä vähän se.
Tämä on siis yksityinen parkkipaikka tämä. Joo, ei. Kyllä siellä pyörät sutii, mutta ei tätä saa menemään semmoiseen nelipyöräsladiin. Mikä olisi hauskaa. Tämä rässiraportti siis päättyy siihen, että ei mulla ole tästä mitään sanottavaa. Jos mun pitäisi yhdellä lauseella todeta, että kelle tää mun mielestä tää auto soveltuu parhaiten, niin mä sanoisin, että tää on ikääntyvän, lonkkavikaisen, hirvimiehen, herrasmies ajopeli. Että ei muuta kuin kahvia termariin, sako öljyten, kiikaripinnat puhtaaksi ja mettä teille passiin. Mars!